No niin, on nyt semmoisen 7 kilometriä Kautokeinosta tänne etelään päin. Oli muutama sateinen päivä tossa ja alkoi olla tavarat aika likaisia pitkän reissun jälkeen, niin pidin tässä huoltopäivän, pesin makuupussinkin tuossa järvessä. Pitäisi iltaan mennessä olla kuiva ja kaikki vaatteet pesin jopa teltan. Oli niin hiehajuinen, että hankalaa nukkua siellä. Tässä nyt latailen akun vielä täyteen ja jatkan sitten matkaa tonne erämaan puolelle. Tästä varmaan kävelen Suomen puolelle Enontekiölle sinne kylälle. Mutta sinne on kuitenkin vielä 80 kilometriä matkaa. Rajalle on semmonen 40 kilometriä. Suurin osa ajasta on tässä Norjan puolella, kun täällä on luvat kalastukseen. Painelen tonne erämaan puolelle ja koitan etsiä pari jokea tai järveä, jos kalastella. Telttakankaaseen tuli reikä, mutta paikkasi sen vähän huonolla liimalla ja huonolla paikalla, mutta pitäisi tämän reissun kestää. Voin sitten ottaa pois ja laittaa parempaa kankaalle tarkoitettua liimaa. Tuo on tuommoista peruspikaliimaa, niin se ei oikein pitkään kestä tuommoisessa. Ja tämän murtuneen telttakepin pään niin jouduin vähän lyhentämään ja tein tämmösen pikaliimasta ja siimasta tämmösen komposiittikorjauksen tuohon. Näitä varmaan saa näitä keppejä jostain ostettua varaosana. Tuo jo elokuun alkupuoli tässä. Yöllä alkaa olla jo pidempi hetki, kun on pimeitä. Ja lämpötila laskeutuu 10 asteeseen. Mutta päivällä on kyllä nyt säätiedotuksen mukaan viikon verran pitäisi olla hellettä. Hyttysten määräkin on vähän pienentynyt tässä. Nyttenkään ei ollut ollenkaan, kun on tyynisää. Riekko meni siinä. Toin. Niitä on paljon täällä, kun kävelee ja lähtee lentoon. Ahven uituilla. En ole koko kesänä nähnyt yhtään ahventa. Tässä on nyt 2 isoa pitkää järveä. Toinen menee tonne päin, toinen vielä isompi tuolla kankaan toisella puolella. Tuolla pitäisi mennä sitten pieni joenpätkä, josta menee ylite. On kyllä pitkälle matala järvi tästä. Ihan peilityyntä on nyt. Keltaisia lehtiä on täällä koivussa. Taitaa olla kuivuus tämmöisessä hiekkarinteessä. Nyt on ollut pitkiä kuivia jaksoja, vaikka välissä kyllä tullut vettäkin, niin tämmöiset viikon hellen jaksot niin varmaan hiekkamaalla kuivuttaa. Ei varmaan pitäisi vielä alkaa ruska olemaan kyllä, että ei ole vielä niin kylmä. Hieno kahlupaikka, hiekkapohja. Pikkukaloja ui, tuossa oli muutama isompi ahvenkin. Tai no ei nyt vielä iso, mutta tässä tunturin toisella puolella on semmoinen pitkä kapea järvi. Ja tunturin lailla on muutama järvi, niin katselen niitä ja koitan päästä johonkin kohtuulliselle kalapaikalle vielä tänään. Eikä tällä alueella ole poroja vai miten täällä kasvaa näin paljon jäkälää? Yleensä ei Lapissa pääse näin isoksikaan kasvamaan jäkälät.
niin tehokkaasti porot imuroinen. Kohtuullisen hyvä lakkapaikka. Eihän tässä paljon ole, mutta tarpeeksi, että saa vähän syömistä. Ehkä jos ei ole näin paljon viettänyt aikaa Lapissa eräilemässä, niin ei ymmärrä sitä, mutta kyllä on ollut varmaan tämän reissun erikoisin näky tää. Että on tämmöisiä kymmeniä vuosia kasvaneita palleruporojäkäröitä täällä ihan oudon näköistä. En ole tämmöistä Lapissa koskaan nähnyt. Tosi hienoja jäkäliä. Kyllä täällä poron popanoita on jonkin verran. Tuossa noustessa ei kyllä ollut juurikaan. Ehkä täällä on niin vähän poroja. Tai ehkä ne syötetään niin vahvasti heinällä, että nää säästyy nää jäkälät täällä. Kokeillaan tätä järveä. Tuolla on vene. Se yleensä tarkoittaa, että järvessä kyllä on kalaa, mutta se voi olla sitten tuolla syvällä. Mutta joo, selviää vaan kokeilemalla. Ihan hiekkarantaa täällä. Paljon kengän jälkiä. Joku muukin käynyt täällä kalassa. Ihan rantavedessä. Tossa on ainakin pikkukala. Vähän sen verran kaukana, että en näe, mutta mikähän tuo rautu on, ei se oikein mikään muu voi olla. Semmonen pikkunen. Ei oo harjus, näkee selkeävästi. Vähän on punaista. Kyllä se on rautu, ei se taime. Rautuhan se sieltä. En tiedä yhtään, onko tuolla isompia ne. Tää on sen verran huonosti kiinni, että otan tän. Koitan saada muutaman näitä, ne. Siinä on sitten syötävää. Siinä meillä Tiira käy hakemassa sen raudun. Se istui siinä kalan päällä. Oli jo silleen, että tässä on nyt minun kala. Vähän isompi. Ei tääkään vielä iso. Koko ajan kasvaa. Nyt harmittaa, että olin sen pienimmät. Tuosta sai vielä yhden raudun. Tässä on tosi matalaa. Ajattelin laittaa kameran päälle ihan vaan sen takia, että tässä on näitä pikkukaloja, jotka lähtee seuraamaan uistinta. Tuo uisti on liian iso. Mutta enpä nyt mitään noita sormen mittaisia ottaisikaan. On kyllä röyhkeä tuo lintu. Et ota mun kaloja. Kävi jo 11 melkein nappaamasta. Mulla on tossa on perkuutähteet. Ne se saa ottaa, mutta sille kelpaisi paremmin nämä kalat. Ei voi lähteä pois tästä, kun tulee heti hakemaan. Se on tuolla kattelemassa rinkkaa. On kyllä aikamoinen torilokki täällä. Huhhuh. Eipä siellä pitäisi olla mitään syötävää. Saako tässä edes rauhassa ottaa vettä, kun hyökkää tuolta syömään kaikki kalat. Mutta se varmaan istuu siellä rinkassa. Ja on kiusan kappale.
Ei tainnut aukoa tai me paskoa mihinkään. Vähän pieniä, mutta ihan reilusti tulee tosta kuitenkin 4 kalaa. Tätä vielä huomenna kalastella tässä, ei näitä rautujärviä nyt niin paljon vastaan tule, että saatoin vielä tänä iltana käydä kiertää vähän sen. Sain pari rautua tuossa rannasta, niin totesin, että on niin lämmintä vettä, että tänään voi kahlata syvälle. Saa vähän pituutta tänne heittoihin. Harvoin on Tunturijärvillä näin lämmintä vettä. Varsinkin kun tämmönen lähteinen, kirkas vetinen ja keskeltä varmaan kohtuullisen syvä vielä. Nyt on ollut kohtuullisen tyynet ja aurinkoiset säät. Niin tässä voi ihan hyvin seistä rannassa. Vähän hankala, kun on täällä pitkällä järvellä. Rannassa voisi vaan vetästä tonne ylös nämä pienet kalat. Syvälle on matalaa tässä. Ei oikein kunnolla syvenne tässäkään, missä loppuu tää kivikko. Pieniä kaloja vaan tulee. Pitäisi olla joku vene, että pääsisi tuonne syvemmälle. Tai sitten tulla talvella pilkkimään. Hyvä Rautujärvi, mutta taitaa olla vähän turhan paljon kalasta. Paljon on merkkejä ja ihmisten olemisesta täällä. Noita nuotiopaikkoja ja roskia ja muuta on. Tossa kun kahlasin, ne rikkoutu nää lasipullon jämät siinä. Todella iljettävää semmoista Tunturijärvessä katsella. Jep, ihan hyvä järvi. Voisi joskus hiihtää tuohon pilkkimään rannasta, vaan ei noita isompia saa, mutta talvella pilkillä olisi ihan hyvän kokoisia jo nuo. Voisi paistella pannulla. Ja varmasti siellä jotain isompia on. Nyt menen tosta korkeimman kohan ylitä ja toiselle puolelle. Siinä pitäisi olla joki. Kautokeinon kylä näkyy tuolla. Pitkälle näkyy tässä. On varmaan 40 kilometriä noin kauimpiin tuntureihin, mitkä näkyy tuolla. Melkein näkyy Käsivarren ja Reisan kansallispuiston tunturit tästä, kun katsoo tuonne päin. Hankala sanoa, että mitä huippuja nuo on, mutta kyllä tuonne on noin kauimpiin, mitkä näkyy, niin matkaa. Käväsin tuossa joenpätkällä kalastamassa, mutta jatkan kyllä tänään vielä sitten tonne toiselle puolelle. Kyllä hienon näköiset maisemat täällä. Pusikkoista on. Hyvän näköinen joenpätkä. Äsken heitin tuohon ja kävi joku
Tuunko kuule kalaa kokeilemassa, että saisiko. Vähän näytti siltä, että voisi olla taimen tai hauki. Huhhuh. Laitoin vähäksi aikaa latauksen kamera ja silloin se iskee se iso taime sitten. 2 kilon kala. Pikkasen pienempi kuin se ennätys sieltä Eesjärveltä, mutta eri värinen. Se oli hopeinen ja tää on tämmönen värikäs, punapilkullinen, kellertävä, hienon näköinen kala. Siitä on tämän päivän ruokakala. Mutta en tossa kerinyt hirveän pitkälle kalastella, että käyn vähän heittelemään ja päästelen kalat pois sitten. Laitan ton fileeksi suolaa ja ton kylmään rantaveteen. Ne kelpaa näille vesillä kalastella. Todella hienoja kaloja. Kyllä nättiä lihaa. Toisella puolella joki oli ihan pusikkaa. Tässä on tämmönen, mihin tulva-aikaan nousee vesi. Taime oli tossa virrassa. Hyvän näköinen paikka. Tommonen iso taimen, niin se ottaa pitkän matkaa itselleen. Tässä ei ole yhtään harjusta ollut esimerkiksi. Näin kun kala meni tuohon kiven alle. Katsotaan saisiko kuvaa siitä. Tässä on pakko olla kala. Hirkkuas vähän nostaa ylös tuota uistinta. Hirmu. 0,5 kiloa ahve. Reissun ensimmäinen ahve. Semmonen. On se varmaan 0,5 kiloa.
En olisi kyllä tästä ahventa odottanut. Ihan mukava saada yksi ahvenkin tällä reissulla. Taisi olla se koskipätkä, mihin tuohon satuin. Niin se paikka, mihin tässä kannatti tulla. Että en kyllä lähde kävelemään pitkälle enää tuonne. Vähän matkaa koita etsiä tästä heittopaikkaa. Tää muuttuu melkein järveksi tää joki tässä. Kai se on mentävä takaspäin sitten. Mulla varmaan jatkus koski, mutta en rupea kilometriä kävelemään väärään suuntaan. Kuitenkin ruokakala on jo. Siinä oli muutamia paikkoja, missä kala kävi, mutta ei ottanut kiinni, niin voin heitellä vielä takaspäin samoja paikkoja. No, sieltä tulee ahven. Ei kelvannut. Hauki. Pieni. Eipä näköjään kannata tälle Keijärvelle lähteä. Tää on matala pitkälle ja tässä on tämmönen heinikko, jossa ei pysty kävelemään. Tää lähtee takas rinkalla ja rupeaa miettimään, miten teen ruuaksi taimenen. Taidan kiivetä muutaman kilometrin ainakin tonne tunturiin vähän avonaisempaan paikkaan. Norjassahan tuo nuotiontekolainsäädäntö on vähän semmonen tulkinnanvarainen, että missä menee metsä ja avomaaston raja. En nyt ihan tähän kaikkein selkeimpään metsään jää, että menen tonne vähän ylöspäin. Etin nyt semmosen paikan, missä voi tehdä hyvän nuotion. Kiipesin tänne pienelle Tunturijärvelle. Se on 2 kilometriä ehkä. Otan vähän pintaa tuohon fileen päälle ja sitten käännän ympäri ja rauhassa paistelen nää tuossa. Tulee hiilus. Tästä voi alkaa jo peräpäästä syömään, kun toinen pää vielä paistuu. On kyllä herkkua. Viikon proteiinit kerralla. Taas erinomainen vaelluspäivä. Tuulee ja aurinko paistaa. Ei tarvii hyttysistä tai mäkeräisistä huolehtia. Kävelen nyt tuonne päin. Siellä pitäisi alkaa tulla järviä, jossa on ainakin kartalla näyttäisi hyviltä rautujärviltä. Käyn niitä kokeilemaan ja saatan mennä tänään melko pitkällekin. Jos niissä järvissä ei mitään ole. Siellä on sitten laskeutuu taas alas ja seuraavaan tunturiin nousee 15 kilometriä olisi matkaa. Ja siellä olisi sitten tosi hyvän näköisiä järviä. Poroaidan alitse. Paljon on kyllä roinaa täällä. Ei nää lähteet aina hirveän puhtaalta näytä. Mitä levää tuo nyt onkaan, niin mutta kylmää ja kirkasta vettä. Kyllä tuo virtaus vie siitä ne roskat mitä siinä on. Että puhtaampaa se on kuin tuolla järvessä, mihin valuu soista kanssa vedet. Ihan kirkasta. Tuolta se tulee tunturista alas. Ihan ei mitään sivumakuja.
laitan ihan nurin täällä. Tulen takaisin tähän toiselle puolelle. Tuon järven takia vaan. Menin toiselle puolelle tosta. Kuitenkin on menossa tänne päin. Ehkä täällä pidetään niin vähän poroja tai on joku muu syy. Että nuo kasvaa nuo jäkälät noin hyvin. Ja jos poroaita näyttää tältä, niin eipä täällä varmaan ihan hirveästi kukaan sitä kunnostamassakaan. Matka evästä. Varsinainen Kohdejärvi, jolle tänään meinasin mennä, niin on vielä parin kilometrin päässä, mutta tää näyttäisi sen verran syvältä tää pieni järvi, että ihan mielenkiinnosta heittele, että olisiko tämmössä pienemmässä yhtään kalaa. Kyllä on kalaton järvi. Täällä on näitä jotain vesihyönteisiä, onko nyt malluaisia vai mitä. Niin paljon on noita, että jos täällä olisi kaloja, niin ne kyllä söis noita. Seuraava järvi. Tää näyttäisi olevan syvälle matala. Tähän käyttää aikaa. Tuossa on ihan kohta seuraava jo. Että ei täällä kannata järviä kalastaa, missä näyttää huonolta. Tää on jo sen kokoinen järvi, että luulisin, että on kalaa. Tässä järvessä pitäisi ainakin olla viileä ja kirkas vesi. Hirveällä vauhdilla tulee lähdevettä tuolta. Ja varmaan useampi tämmönen lähde tässä rinteessä. Muuten on ihan mukava tää lämmin tuuli, mutta sotkee heittämistä, kun on just tän järven suuntainen tää tuuli. Mutta en ole nähnyt tässä mitään pikkukalojakaan, että lähden seuraavalle järvelle. En kävele ihan koko järven mittaan. Tuossa pitäisi seuraava järvi olla tän harjanteen toisella puolella. Hirmuisen kokoisia mustikoita täällä rinteessä. Ovat auringon paahtamia, lämpimiä. Viileet olisi paremman makuisia, mutta kyllähän nämä menee. Varmaan lähemmäs puoli kiloa mustikoita söin tossa. Tässä on nyt seuraava järvi. Hyvän kokoinen. Eipä vaikuta tääkään erityisen hyvältä. Vähän liian rehevän näköinen raudulla. Ja pitkälle. Rauhoituhan nyt. Pitkälle matala. Mitään pieniä kaloja en ole nähnyt. Tuli semmosen tunnin verran yli tunturista tässä. Tuossa pitäisi olla alle kilometrin päässä pari järveä. Menen varmaan täksi illaksi siihen. Tässä järvessä ainakin on kaloja. Mutta en kyllä ota haukia ruuaksi. Hauki syö muita kaloja, niin tietää, että siellä on sitten taimenta tai rautua. Tai vähintään harjusta. Kävin syömässä, mutta kerkesi tulla pimeä. En ole ollut liikenteessä koko kesänä näin pimeällä. Ja tummaa vettä, niin hankala nähdä, että missä olisi hyvä paikka. Kohtuu syvää vettä tässä pitäisi olla. Kuitenkin olla turhan pimeätä kaloille, että parempi olisi varmaan huomenna aamulla
Kyllä nämä pikkuhauvat elää. Kyllähän siellä on pakko olla muitakin kaloja. Vähän nyt seuraavalle järvelle. Tää nyt ei hirveän hyvältä vaikuta. Ei oo pitkä matka. 5 kilometriä tosta tunturin yli. Sitten siitä on vielä 5 kilometriä viimeisille järville, joille menen tonne itään päin ja sen jälkeen sitten pitäisi lähteä etelään päin. Hauki oli tässä rannassa ja yritti ottaa uistinta, mutta en halunnut ottaa sitä edes ylös, pientä haukia. Vähän sateli tossa. Haukia vaan tässä järvessä. Pakkoa siellä ollut muutakin enää hauet, mutta täällä eläisi. Ei kyllä lopettaa heittää tähän matalaan veteen koko ajan hauki kiinni. Tällä on vatsa ihan pullollaan jotain pikkukaloja. En nyt rupea tappaa ihan sen takia, että näen mitä sen on, mutta pakkohan tuolla olla jotain. Joutsen oli tossa noin piilussa ja lähti, melkein kävelin päälle. On kyllä taas työmaa. Luovuttaa tämän järven suhteen. Siinä on 0,5 kilometrin päässä toinen järvi tästä tämän järven päästä. Jätin renkaan ja laitoin teltankin pystyyn, kun vähän tuli vettä. Saan tavarat sinne suojaan. Kävelen vielä nyt siihen toiselle järvelle katsomaan, millainen se on. Kettu. Sinne menee harjanteen taakse. Onkohan toi pentu, kun ei juokse karkuun. No, ei kiusata sitä sen enempää. Tässä se yritti piilotella. Taitaa olla turhaa touhua koittaa rautua täältä. En tiedä, pitäisikö mennä alas täältä tunturista tonne, missä on metsää, ja koittaa sieltä kalastaa. Nämä järvet ei oikein tunnu hyviltä. Ei tullut tänään kuin haukia. Mustikoita on syönyt varmaan kilon. Tässä lähteisessä rinteessä on hyvin mustikoita ja hyvän makuisia, kun lähdevedellä kasteltuja. Jatketaan matkaa. Tuulee niin kovaa, että turha tässä sanoa mitään, mutta pitää päästä tuuliselta alueelta nyt pois. No niin, tässä taitaa vähän vähemmän tuulla, niin tuossa telttaa purkaessa keppi katkesi sitä samasta heikosta kohdasta ja meni toiselta puolta telttaa läpi tietenkin. Ei pitäisi hirveän sateista säätää olla, mutta pitäisi kuitenkin korjata. Ei ole hirveästi pikaliimaa jäljellä eikä hirveästi paikka-aineitakaan, että pitää varmaan muovipussia käyttää. Saa nähdä. Pitää tässä nyt laskeutua tuonne, missä tuulee vähemmän. Ei kestä tuon
telttaa näitä tuulia, kun on tommoset korjaukset laitettu. Koitan tässä mennä suo yli. Täällä menee puro, joka on syvä ja sen verran leveä sivuille, että tästä ei oikein uskalla hypätä yli. Tältä puolelta pääsen melko lähelle. Mutta kun ei tiedä yhtään, että kuinka hyvin tuolla toisella puolella on kantavaa maata, niin näissä kengissä pystyy nilkkaasti kahlaamaan ilman, että kastuu. Jos tonne astuu ja siellä on polveasti, niin sitten ei ole mukava loppupäivää kävellä. On kyllä työmaa tässä tasapainoilla nilkkaasti vedessä. Paljainvarpain täällä varmasti kävelisi. Sitä ei ikinä tiedä mitä tuolla on pohjassa. Nää syvällä erämaassa ei ole varaa ottaa haavoja jalkoihin tai semmoista. Kun ottaa pitkä askel. Säikytin sorsa siitä, onpas sillä myöhässä munat. Vähän pois, että ei hylkää niitä. Mutta luulisin, että tässä vaiheessa kyllä on kuoriutunut jo täällä. Voi olla, että on vähän turhan myöhässä tuo emo. On kyllä kumma, että täällä ei tule kalaa. Tässäkin syvenee ihan mukavasti rannassa. Ja onhan tuo vähän rusehtavaa toi vesi ja pohja, mutta kyllä tuon pitäisi olla niitä taimeneita kelvata. Ja pakkohan tämmöisessä isossa järvessä on kalaa olla. Ihan samoja vesiä kuin se, mistä tuli haukia. Ja siellä nyt varmasti on muutakin kuin haukea. Hauet ei elä millään hyönteisillä, että ne tarvii kyllä ihan kaloja ruuaksi. Ei se oikein ole muuta vaihtoehtoa, että ne piileskelee tuolla syvänteessä jossain kalat. Että se voi olla tää tuulinen jatkuva kuiva tuulinen sää, joka on passivoinut ne. Kohta tulee vettä. Tällä illalla on pari sadekuuroa luvattu, niin pitää kävellä niistä läpi ja sitten illalla kun lakkaa sateelle, niin sen jälkeen paikkailla se teltta. Tässä nyt vielä seuraava yksi isompi järvi ja sitten vähän pitää miettiä, että lähdenkö tuonne vai tuonne päin. Tuolla olisi sitten Suomi ja Pöyrisjärven erämaa ja siellä ainakin Materijärvet on semmosia, missä pitäisi harjusta olla. Ainakin ne joet mitä siellä on, niin niissä on harjusta, mutta nekin tarvii sitten erikseen luvan. On täälläkin hauki. On täällä joku käynyt, muutamia askelia on. Tosin tuossa oli pitkään näin kuivaa, että en tiedä, ne voi olla monta viikkoa ollut, että ei oo niin rankkaa sadetta tullut, että pyyhkiytys pois. Reilusti on nuotiopaikkoja täällä. Miten ei oo kaloja? Tästä nyt lähtee joki tai melkeinpä puro tonne melkein pohjoiseen päin. Mutta seuraan tätä semmoisen tunnin. Sen pitäisi pikkasen kasvaa isommaksi ja siinä on yksi järvi matkalla. Taidan muutaman kilometrin ihan vain kävellä ja sitten vasta ruveta kokeilemaan, että kun alkaa vähän olla isompi tää
joki. Hienot on maisemat. Melkois kalaa. Käyn katsoa, pääsinkö tosta heittää. Käynkin tuolla kalliolla kuvaamassa alaspäin. Aikamoinen kallio ja kivikko. 3 päivää on tullut pelkkiä haukia. Luulisin, että jotain muutakin. Täällä on jonkin verran näkyy jälkiä, että porukka on liikkunut. Ja tuossa menee mönkien reitti. Tekis mieli heittää tonne virtaan, mutta jos siellä on monikiloinen hauki vaikka, niin ei sitä saa tästä ylös. Pitää kiertää tän kallion toiselle puolelle. Pääsin miettimään, eka oli että hauki, mutta kyllähän tää tuntuu taimenelta. Eihän pikkuinen hauki vede tälleen. Ihan mustaa vettä ei näy ollenkaan, mutta ei mikään hauki vedä tälleen. Haavi jäi tietenkin tonne. On se taimen, ei se ole hauki. Sinähän et lähde sinne. Tosta ton pensaa alta otti. Niin usko oli mennyt jo tää homma, että ei ollut edes haaviselässä mukana. Pitäis kyllä tietenkin olla, mutta nyt kuitenkin tarkoitus oli ottaa ruokakalaksi oikeastaan mikä vaan mikä tulee. Sitten vaan fileiksi. Ja tää olikin ennätys. No, 50 grammaa paransi, mutta oli vähän hoikka ja pitkä ilmeisesti. Vähän laiha verrattuna siihen mikä viimeksi oli. Mutta joo, ei tarvi yhtään isompi olla, niin saa ruokakalaa. Täytyy vilkaista mitta tosta vielä. 66,5 senttiä. Tai melkein 67 senttiä. Laiha kala. Mutta kelpaa. Tulipas pimeitä. Toisen fileen säästää aamuksi. Sen verran viileä on nyt, että ja vielä kun laitan tonne rantaveteen ton fileen muovipussissa, niin se säilyy ihan hyvin aamuun asti reilussa suolassa. Paistelen tässä ton toisen fileen. Niin pimeä, että ei oikein näe paikkailla tuota telttaa. Mutta ei pitäisi sataa. Kyllä tänä yönä niin saatan vaan nukkua ilman telttakangasta.
aamupala kalaa siinä. Ihan hyvin oli säilynyt. Ei mitään hajuja ollut. Siitä yleensä kalan pilaantumisen tunnistaa, jos siinä on pilaantuneen haju. Tässä nyt on telttakangasta rupesin paikkailemaan. Pitää vähän pikkasen kerrallaan tehdä. Laitoin molemmille puolille ihan vaan muovipussista pikaliimalla muovin palan ja sitten pitää vielä tuo pitkä osa. Jos liian paljon rupeaa kerralla tekemään, niin sitten se jostain menee vinoon. Helpompi tehdä pieni osa kerrallaan, kun liimalla tekee. Tuolla luulisi jaksava. Ehkä vähän överisti meni majoneesia, mutta piti käyttää tuupi loppuun, kun on vielä avaamaton tuolla yksi. Tästä sitten kun syönyt tän, niin lähden vielä kalastelemaan jokeen. Tämmöisessä paikassa, missä koski tulee järveen, niin aina on hauki. Irtos ei tarvinnut ruveta laskea se rinkkaa selästä. Pitkä virtaamaton kohta tulee tässä, mutta pitää vielä kävellä vähän matkaa eteenpäin kuitenkin. Paljon tämmöistä liuskekiveä täällä päin. Altassahan on niitä liuskekivikaivoksia. Käyttävät varmaan rakentamiseen sitä liuskekiveä siellä tien varressa, joka johtaa sinne erämaahan. Siitä käveli ohite niistä kaivoksista sivulla. Kävi siellä kaupassa. Siinäkin kävi hauki. Ei kehtaisi heittää uudestaan, että ei ota. Menee vaan aikaa hukkaan. Jos rupeaa noita 1,5 kiloisia haukia täällä väsyttelemään. Vähän erikoista, että 2 kiloinen taime ja sitten monta kilometriä, että ei joku haukia. Kyllähän tuolla varmaan on muitakin taimenia, mutta ne saattaa tällaiset päivällä olla piilossa jossain tuolla kolossa. Ja nyt alkaa olla taimenia joessa. Tuolla oli isompi ja tässä pienempi. Vähän hankala kalastaa tässä ja lyövät ohite. Pitää varmaan vaihtaa pikkasen pienempi uistin. Etin rinkan tuonne, lähden sieltä sitten tuonne pohjoiseen, mutta kävelen nyt vielä jonkin matkaa tätä jokea tänne etelään päin. Ei kun, no pohjoiseen päin, eli alajuoksulle päin. Siinä oli se yksi hyvä kohta, mutta siinä ei yksikään taimen jäänyt kiinni, vaikka siinä oli varmasti ainakin muutama semmonen lähes kiloinen, jotka kävi yrittämässä. Mutta tässä nyt joka kohdassa, missä on ollut virtausta, niin on ollut niitä pieniä taimenia. Pitäisi vaan saada ottamaan kiinni uistimeen. Joltain tippunut haavi tänne. Ihan hyvän näköinen haavi. Voi ottaa kantoon. Kevyt. Tässä näkyy jälkiä, missä on joku kävellyt, mutta mahdotontahan se olisi löytää sitä ihmistä, joka sen on tiputtanut. Ihan hyvän näköistä virtaa tässä. Ja siima katki. Pitää lähteä takaisin, ottanut pakkia mukaan. Täällä on perustukset täällä keskellä erämaata. Onko siinä joskus ollut autiotupaa tai jotain? Tulin rinkalle takas. Semmonen kilometri yhteen suuntaan ylimääräistä tuli ihan vaan siiman katkeamisen takia. Nostan sen rinkan tänne ylös vähän matkaa tuonne. Sinne lähden sitten, siinä on järviä
lähdin jatkaa sinne, mutta käyn vielä siellä alavirralla kyllä. Tää samalle paikalle ja ekalla heitollahan se otti, mutta ei jäänyt kiinni. Tää olikin hauki, mutta sillä on mun uistin suussa. Haluan sen takaisin, kiitos. Eli 2 uistinta on tällä hetkellä. Oli vaan ne äkänä siinä, ekalla kerralla otti ne. Tuntui enemmän taimenelta, mutta se on 2 kiloa hauki. On paha hankalaa paikka taas. Uistimen näköjään saa jo takaisin haaviin. Kala ei suostunut menevään haaviin. Käy minulle, saan uistimet takaisin. Ei suostunut yhtään tää uistin jäi tänne, niin tästä tuli taso eikä pussi. Harmillisen pitkiä virtaamattomia pätkiä tässä välissä. Joutuu kävelemään hirveän pitkiä matkoja. On taimen. On kyllä vekkuli taas. Ruokakala. Reilun puolen kilon kala. 600-700 grammaa. Vielä voi ottaa toisen, jos saa. Toinen vähän isompi kiinni, mutta ranta on niin hankala kävellä, että kun yrittää tulla tähän, mistä voisi edes nostaa sitä, niin kala hyppää 2 metriä ilmaa ja sätkii niin, että irtoaa. Sain tuossa toisen samanlaisen taimenen. No riittää ruuaksi, niin en lähde enää pidemmälle. On jo hirveän kaukana. Ainakin 1,5 kilometriä rinkasta, varmaan lähemmäs 2 kilometriä. Lähden takaisin, ei tule ihan hirveitä matkaa. No niin, aika lähteä takaisin Suomen puolelle. Siitä on sitten riippuen kummalta puolta meidän Pöyrisjärveä, niin semmonen 50 kilometriä, vielä melkein kilona ahve. Ei haittaa, vaikka pääsee karkuun. Kaksi haavia on nyt, kun löysin tämän haavin tuolta. On ihan hirmuinen möllikkä. On kyllä 10 000 kalan parvi vähintään tässä tää pikkukala. Siellä on ainakin ahvenia seassa. Hankala sanoa, että onko ne kaikki ahvenia. Vai onko ahvenet, jotka syö vaikka taimenen puolesta. Liian pieniä on. No, siellä on pikku ahvenia on seassa.
Tää ranta oli aika matala. Olisi varmaan pitänyt mennä toista rantaa, mutta halusin tulla tänne katsoa tän maasillan tässä kahden järven välissä. Tässäkin järvessä on kirkas vesi, mutta tässä ainakin on mutasta pohjaa. Pikku hauki ui tossa. Matalat rannat on täälläkin. Pikkusen haue hampaat. Huhu. On ainakin semmonen 5-kiloinen varmaan ollut. Tommoset kun saa sormiinsa, niin ei kyllä tunnu kivalta. Varmaan ketun tai vastaavan pesä. Ja järvet vois varmaan ihan hyviä kalastaa, kun vaan pääsis tonne syvemmälle. Tää nyt on ihan tummea matala tämä, mutta se tuo järvi tuolla, niin se olisi ainakin hyvä. Tuossa järvessä tää pääty on matalaa ja tuossa päässä olisi sitten vähän enemmän vettä, mutta luulen, että jos näin matalia heittelisi, niin tulisi vaan haukia. Ihan peilityyni tuli. Tää järvi on syvälle asti matala. Tuolla näkyy keskellä järveä noita hiusruohoja vai mitä nyt ovatkaan. Kyllä täällä pikkukaloja on. Ja jotain isompia renkaita näkyy tuolla keskellä järveä, mutta ihan matalaa täällä, niin turha tonne on heitellä saa vaan kasvillisuutta sieltä ylös. Pöllö. Lensi äsken ihan vierestä tosta. En kerennyt ottaa kameraa esiin. Luulis kyllä, että vähän näkyisi edes jotain pinssäkäyviä. Piti olla 3 päivää, ettei sadaa, mutta joka päivä on tullut jonkin verran vettä. Kyllähän tää tämmöstä tihutusta on, että ei tästä kastu, mutta ja aurinko paistaa ja on niin lämmintä, että kaikki kuivuu saman tien. Yöllä ei tarvii sataa, kun niin vahva kaste on, että kaikki tavarat, mikä ei ole ihoa vasten, niin kostuu pinnasta. Päivällä kun on yli 20 astetta ja sitten menee alle 10 nopeasti, niin paljon vettä tiivistyy kaikille pinnoille. Tässä olisi haukia tässä matalassa. Yksi taisi olla aika iso seuras ja kun potki tuossa noin, niin koko järvi hylly tässä, mutta en nyt taida ruveta metsästää sitä. Tämmönen pieni järvi vielä on täällä lähellä rajaa, mutta varmaan jätän sen kalastamisen huomiselle. Vähän näyttää siltä, että voisi olla vähän syvempi, mutta en kyllä lupaile mitään. Tämmöisessä maisemapaikassa telttaile. Ei pitäisi sataa yöllä. En laita ainakaan viedä tuota sadesuojaa tuohon. Keräilin mustikoita ihan reilusti tosta. Syön ne iltapalaksi kirkkaan Tunturin järven veden kanssa. Aamu palaa ja sitten lähden jatkaa matkaa. Tällaiset kun nukkuu ilman sateen suojaa, niin tulee nukuttua vähemmän, mutta varsin tehokkaasti kuitenkin. Että ei tee mieli niin pitkään makoilla aamulla, että pääsee aikaisemmin liikkeeseen. Paljon raikkaampi ilma on.
Tää on kyllä hyvän näköinen järvi. Oikein tämmönen oppikirja. Rautujärvi. Kirkas vesi ja syvenee rannasta. Eleillä ei kuitenkaan näkynyt pinnassa syöjiä, mutta tietenkin ne voi olla semmoset, että ne syö tuolla vedessä jotain. Jonkun kalan näin tuossa rannassa, joka lähti karkuun. Heittelen tän rannan tonne, katsotaan. Ei mitään. Eli kyllä näin sen pienen kalan, mutta tietenkin se saattoi olla vaikka pikkuhauki, joka väijy siinä alas laskevan joen tai puron päässä. Joo. No, ei voi mitään. Jatkan matkaa Suomen puolelle. Tuossa pitää kohta tauko tunturin päällä ja kokeilla saada vähän yhteyksiä. Ala olla tässä rajalla. Rupesin tässä katsoa, että Suomen puolella on hyvin vihreitä ja Norjan puolella on sitten valkoista. Sehän tarkoittaa, että siellä on jäkälää. Suomen puolella ei ole ollenkaan. Täällä on tätä palleroporon jäkälää tosi paljon täällä Norjan puolella. Tuosta kun mä rajan ylitän, niin se lakkaa kuin seinään. Siinä on Maateroaivi ja Maaterijärvi ja siitähän lähtee hyvät harjusjoet alaspäin. Mutta en nyt mene sinne, on käynyt 2 kertaa niillä aiemmin. Käyn vähän tutkia tätä. Tässä pitäisi olla isompi järvi toisella puolella ja lähden sinne päin. Menen Pöyrisjärven tuolta itäpuolelta ja sitten varmaan ostaa 1 päivän luvan siihen Pöyrisjokeen. On se kyllä aika raju ero tässä aidan toisella puolella. Tuolla puolella on ihan valkoisena palleroporon jäkälää ja täällä sitten on ihan vihreitä. Kaksi kuukautta olin Norjassa ja näin tasan 1 poron. Nyt on kävellyt alle 5 kilometriä Suomen puolelle ja heti näkyy poroja. Nämä on kyllä hienon näköisiä nämä Pöyrisjärven erämaan hiekkaharjut, missä on näitä katajia. Ihan niin kuin jossain puistossa olisi. Pöyrisjärvi. Pöyrisjärven itäpuolihan on tosi soina alue tässä. Pitää kiertää vähän tuolta syvemmältä idästä, että pääsee ilman, että joutuu kilometrikaupalla kahlaamaan suossa. Siinä on soiden suojelualue kanssa. Suomajoki. Nyt on tullut semmoisen 13 kilometriä varmaan tuulessa ja auringonpaisteessa. En oo pitänyt juomataukoja, alkaa kurkkua kuivaamaan. Tässä taitaa olla aika vetää 2 litraa vettä. Eilen tulin semmoisen 20 kilometriä tänne. Ensin itään ja sitten aloin tulemaan etelään. Tänään menen 15 kilometriä etelään sitten sinne Pöyrisjoen rantaan. Tänään pitäisi olla pilvinen päivä. Sumua ei ollut luvattu, mutta näköjään aamulla on aika sumusta. Huomenna pitäisi sataa, niin sen aamupäivän varmaan ainakin on.
teltassa ja sitten voisi ottaa illalle kalastusluvan, kun ne alkaa kello 6 iltapäivällä, niin sitten kalastella illan ja seuraavan päivän aamupäivän sen Pöyrisjärven rantaa etelään päin. No niin, on nyt täällä soidensuojelualueen vieressä. On tuolla 0,5 kilometrin päässä suunnilleen. Suomen puolella on nuo maastokartat niin tarkat verrattuna Norjaan, että tässä on käytä puhelimen kepsiä, niin voi ihan 10 metrin tarkkuudella valita tämän reitin. Että täällä on niin paljon tätä suota, että jotta löytää nämä kuivat paikat, niin pitää kyllä käyttää tarkkaa karttaa ja vähän tietää, että mistä mennään. Ei ole tässä tarvinnut hirveästi suossa mennä. Tässäkin ne järvien rivi lähtee tonne ja niiden ympäristö on soista. Ja toiseen suuntaan alkaa tuo soidensuojelualue, missä on tosi märkiä soita ja tosi leveältä ja pitkälti. Ja väliin jää vaan 100 metrin kaista, mistä voi kävellä ilman, että kastelee kenkiä. Jos ei olisi tarkkoja karttoja, niin hankala näitä olisi löytää sitten. No niin, pääsin tänne vähän ylöspäin kuivaan kävelemään. Ihan hyvä maastoa on mennä, ihan melkein sama kuin kävelisi polulla. Koko kesä on erämaassa kävellyt, niin ei haittaa, vaikka ei ole mitään polkuja täällä. Tuolla on Tollakais vaara, mutta menen suoraan etelään sen tätä itärinnettä. Siellä pitää sitten ennen pitkään tulla se joki vastaan. Reilusti on mustikoita, mutta vähän ovat kuivia. Mutta kyllä nämä nyt menee kovempaan nälkään. Nyt on siis elokuun puolivälin 15. päivä. Kai se on ruskea täällä alkamassa, kun näen keltaisia nämä koivut. En tiedä, onko tämä kuivuus vaikuttanut miten paljon tähän. Että nämä aikaisin on näin keltaista. Mutta aika lyhyitä se kesä täällä on, että kesäkuun puolesta välistä tänne elokuun puoleen väliin. Aika lailla olin nyt koko kesän täällä liikenteessä. Viimeiset parisataa metriä rantaan tästä. Alkaa jo olla ihan metsää täällä. Kävelen kyllä varmaan sitä jokivartta jonkin matkaa vielä tänään. Ei ole vielä kuin puoli päivää. Pitää katsoa, löytäisikö paikan, missä olisi yhteydet. Vähän huonosti on noita tunturia ja vaaroja tuossa edessä, niin jos katsois niitä kalastuslupia. On tää kyllä aika hyvän näköinen kalastukseen. Tässä olisi 2 kilometrin päässä kukkula, jonka päältä saattaisi saada yhteydet. Ja tästä varmaan jostain pääsisi yli hyppimään. Ja toisella puolella muutenkin taitaa olla parempi kävellä sitten. On kyllä huono näkyvyys. Aurinko paistaa just siitä suunnasta ja musta pohja tosi epätasainen. Vähän on tommosia hiekkapaikkoja tuolla, niin ne näkee mihin laittaa jalan. Kyllä siitä pääsi. Se vaan kun ei tarvitse kuin yhteen huonoon paikkaan laittaa jalka ja siellä jalka menee 2 kiven koloon ja kaatua siitä ja jalka poikki, niin täällä missä ei ole yhteyksiä, niin se on kyllä aikamoinen työmaa raahautua yhdellä jalalla monta kilometriä tonne tunturin päälle, että soittaa apua. Saa olla varovainen näissä.
mieluummin kastelee itsensä kuin hajottaa. Kävin tuossa tunturissa Rinteessä 3 kilometrin lenkin. Ostin luvan, joka alkaa tuosta 6 iltapäivällä, eli vielä pitää muutama tunti tässä odotella, että alkaa lupa. Sitten voin tänne illan ja huomenna aamu kalastella tuossa joella sitä eteenpäin. Olisi hyvä saada ainakin 1 ruokakala siitä. Alkaa olemaan aika vähissä ruuat, mutta eipä tästä nyt pitkä matka enää olekaan. Että huomenna voisin kävellä pois, jos haluaisin. Mutta... Niin, kello on 6. Pidin tuossa lepotauon ja söin ja vähän huolsin välineitä. Nyt pitäisi jaksaa ainakin muutama tunti kalastella. Tuolla hyppäs kala. Yritti ottaa uistimeen. Iski ohi. Tämmöisessä paikassa todennäköisesti olisi taimen. Korppi. Harjus. Mittanenkin taitaa olla. Tässä on vain 30 sentin alamittainen. Sen verran huono paikka ottaa ylös, että saisi irrottaa itsensä. Taitaa olla sen verran hyvin kiinni, että saattaa olla, että menee ruokakalaksi tämä. 44 senttiä sopivan kokoinen ruokakala. Laitan sen fileeksi tässä ja sitten jatkan matkaa. No niin, nyt ei tarvii ruoastakaan huolehtia. Jos saan sen mittaisen taimenen, niin voin ottaa sen täksi illaksi syödä tuon harjuksen aamulla sen verran viileä. Varmaan sää, että varmaan kestää. Muuten päästän kyllä kaiken pois. Nyt nousi rannat niin korkeaksi, että ei pääse tuohon heittämään. Eipä tässä joki lopu kesken. Otan virvelin rinkkaa ja koitan kävellä tänä iltana vielä sen verran matkaa, että huomenna pääsette aamulla suoraan kalastamaan. Mutta tää on 5 kilometriä tätä. Kyllähän täälläkin kalaa voisi olla, mutta kun ei ole mitään muotoja muuta kuin vaan samanlaisena jatkuu tonne ja hankala rantaan mennä, niin parempi mennä sinne koskille. Ei ole aikaa heitellä 5 kilometriä tällaista. Öyrisjoki kiertää tuolta noin ja tulee tuohon takaisin. Ajattelin, että kokeilenpa, että millaista tää suo on kävellä, kun tuo rantakaan nyt ei kauhean hyvää ole. Taitaa olla niin kuiva ollut nyt, että ei täällä hirveästi vettä ole. Keväällä tää olisi ihan mahdoton. Olisi polveen asti vettä, mutta nyt pääsee ihan hyvin menemään. Toistaiseksi kostein paikka tässä. Mönkijäukko on mennyt siitä. Jos mä menen nopeasti, niin se ei kerkeä hajota alta tuo suo. Noin. Kyllä tuon taitaa päästä. Sen verran paljon tätä vihreätä puskaa tässä, että vaikka siellä tulisi pari tuommoista kohtaa, niin niistä kyllä pääsee. Tehtävä suon ylitys suoritettu. Pari kilometriä vielä tästä. Tämmöistä kohtuu hyvää maastoa, ainakin tuon suon jälkeen kohtuu hyvää maastoa. Niin pääsen takaisin. Joen rantaa siinä loppuu sitten tuo ryteikkö, mikä tuolla on. Pitäisi loppumatka olla tästä sitten kohtuu helppoa. Jalkoja pakottaa pikkasen. Pääsin perille tänne. Pitää katsoa, että kävelisinkin jo huomenna Enontekijään. Ylihuomiseksi ainakin ajattelin mennä jo kauppaan, mutta katsotaan.
Nyt en kyllä tee muuta kuin syön ja menen nukkumaan. Varmaan sen kalankin vaan keitä kattilassa ja laitan keitettynä tortillan väliin. No niin, aamupäivän sato tossa. Aika kovastikin välillä, mutta nyt tyynty. Vielä on tässä muutama tunti aikaa kalastella, niin käyn näitä koskipaikkoja läpi ja menen tonne etelään päin. Ja sitten jatkan tänä iltana ainakin sinne tien varteen asti. On tää hauki. Voi olla taimea. Otti oikein näyttävästi tuolta. Hauki se on. Uistimen sai irti, mutta vielä kiinni haavassa. Harjus. Tossa oli kanssa pienempi. Se pääsi karkuun, tai oikeastaan päästiin karkuun. Koitan tämänkin päästä, että karku ettei tarvi nostaa vedestä. Taitaa olla sen verran kiinni, että otan haavilla kuitenkin. Siirtyspotti haaviin. Siellä oli pikku harjus varmaan. Hauki. Vähän erikoisessa paikassa keskellä virtaa. Muutaman pikkuharjuksen on tästä saanut, mutta kohta alkaa olla varmaan aika lähteä vaan kävelemään. Kerkeen tänään tien varrella. Jahan siinä on kans päästäkö itse irti niin kuin nuo kaikki muut. Joo. Tässä loppuu kosket. Seuraavalle koskelle on useampi kilometri. En lähde sinne enää kalastamaan, vaan lähden tuonne sisämaahan ja kävelemään. En kyllä voin tällä kokemuksella suositella tätä Pöyrisjokea, mutta ehkä jos melontaa yhdistää sitten, mutta kyllä Pöyrisjärven erämaahan tulee kalaan, niin ehkä enemmän se Sulkisjoki tuolla idässä. Se on tosi hienon näköinen hiekkapohjainen, semmonen kiemurteleva. Ei niin paljon koskipaikkoja, mutta siellä on taimenta ja harjusta siellä ihan vaan perusvirrassa. On siellä käynyt kerran ja tekis mieli käydä uudestaan, mutta sinne on vaan sen verran matkaa. Tähän olisi tullut nyt 20 kilometriä lisää, jos olisin käynyt siellä. Pitää mennä tästä kertaalleen ylite. Tässä pitäisi olla olevinaan kahlaama, mutta taitaa kyllä olla semmonen, että on ollut kauan sitten. Molemmille puolelle menee mönkien reitti kartassa, mutta se katoaa tähän rantaan tullessa. Siinä olikin välillä aika syvä. Kyllähän piti kerran käyttää kengät tuolla joessa tälle reissulla. No, ei voi mitään, pitää vaihtaa kuivat sukat ja kävellä märissä kengissä. Jalat on ihan jäässä. Ilmanlämpö tulee tuolla 12 astetta ja vesi tietenkin kylmempää. Huhhuh. Mutta varmaan sama pesästä on vähän näitä kenkiä, kun kastuvat muutenkin. Tässä nyt ei ole hirveästi rakenteita, jotka
kerästä tai kosteutta. Ei se silleen niin vakavaa takastunut. Saanpahan vähän siistimmän näköiset kengät kun lähden pois erämaasta. Niin, tosta pitäisi alkaa kohta mökkerireitti, joka menee koko matka Vuontisjärvelle ja siitä sitten pääsee teitä pitkin kävelemään Enontekiöön. Laitan kameran nyt reppuun, kun kohta varmaan alkaa taas satamaan. Linssimerkänä täällä tarvii kuvailla. Mutta joo, tässä alkaa olla tän reissun kävelyt tehtyä. No niin, vietin tuossa tosi kostean yön tien varressa. Nyt tässä vähän matkaa Vuontisjärveltä kävelen kohti Enontekiötä. Aika kovaa tuli eilen illalla vettä, kaikki vaatteet oli läpimärät. Mutta makuupussi on kuiva ja lämmin, niin sinne vaan nukkumaan. Mutta joo, tämmönen reissu tällä kertaa. Tässä nyt ei ole enää kuin tien vuoretta kävelyä, niin varmaan hyvä lopetella tähän näin. Ihan onnistunut reissu, oli hyvät säät ja kalaa tuli ei niin paljon kuin viime vuonna, mutta silloin oli jo melkein meni homma tylsäksi, kun oli niin joka heitolla kalaa kiinni. Nyt sai vähän tehdä töitäkin välillä sen kalaa eteen ja sitten tuli niitä isompia, mitä 2-kiloisia taimenia, mitä nyt tänne lähtee hakemaankin. Mutta tarpeeksi tuli kalaa, että sai syötyä. Ei olisi tarvinnut oikeastaan paljon enempää. Että ihan sopiva reissu sen suhteen. Vähän isompia rautuja olisi saanut löytyä, mutta niitä nyt varmaan kannattaisi lähteä sinne Käsivarreseuduille hakemaan muutenkin. Iesjärvessä varmaan on isompia rautuja kuin ne, olisiko ne nyt ollut 700 grammasia mitä sain. Mutta olisi varmaan sitten pitänyt vähän enemmän aikaa käyttää siellä tai olla vene. Kävelyä tuli varmaan semmonen 450-500 kilometriä tähän. Että jotenkin aika hankalia maastoja välillä, en hirveästi polkuja pitkin mennyt tuolla kun kalastelin, mutta kyllähän sielläkin oli mönkiä reittiä kuitenkin. Ne pitkät matkat mitä tein, niin ne oli jonkinlaista reittiä pitkin kuitenkin. Mutta joo, tässä oli tää reissu ja tässä taas lähdössä erämaahan ja nyt on tarkoitus muuttaa vähän tätä kanavan konseptia, että jaksaisi tehdä näitä videoita. Sen sitten näkee, kun tulee se seuraava video, että millaisella konseptilla rupean tekemään.